ollaan nyt tässä uudella perunavarastolla paineseinän sisällä, jossa tämä systeemi toimii sillensä, että tuolla ylhäällä näkyy luukku, mistä saadaan raitista ilmaa, ja tässä puhaltimet tuottavat ylipaineen tänne paineseinään, josta se sitten ohjautuu tuonne laatikkoriveistä tehtyyn käytävään, joka on suljettu tuolla edessä laatikkoriveillä, ja tuolla ylhäällä sitten ilmapussilla. Ja se perustuu, tai tarkoitus on se, että ilma ohjataan tai pakotetaan menemään tuon perunamassan läpi laatikoista. Ja lisäksi tuolla ylhäällä näkyy vielä lämmin kaasupuhallin, jolla sitten lämmitetään ilmaa, jolla saadaan sitten tehostettua kuivausta. Ylätasantelesta voidaan tarkkailla tätä perunoita, ja sitten täällä voidaan helposti asentaa nämä tuoteanturit, joilla mitataan tuotteen lämpötilaa. Eli näitä on muutama, aina laitetaan riviä kohden. Ja täällä sitten on, tässä näkyy helposti tämä ilmapussi, millä suljetaan tuo kanava